keväällä käymme ehkä uimahallissa Niko vastaan. Myöhemmin keväällä Tatu ja Patu hämmästelevät. Laululeikin jälkeen alkaa satuhetki. Tatu ja Patu, tehän voisitte aloittaa Heidi ehdottaa. Saatte keksiä ihan oman sadun ja kertoa sen muille. Sitten. Tatu ja Patu eivät pääse sepittää satuja. He päättävät kertoa kaikille, mitä haluavat tehdä kylpylässä. Ensin virkistävä ja kuntouttava aamu-uinti lämpimässä vedessä. Sen jälkeen verenkiertoa eheyttävä yrttipoden mutakylpy rauhoittavan musiikin soidessa. Sitten kaunistava päänahman hieronta vartaloa turvottavassa käärehoidossa. Väsyneet jalat hoidetaan piristävällä aromavalla suihkulla samalla sisään ja ulos hengittäen. Ja kaiken kruunaa pulmakarvojen kosteuttava kuivatushoito. Siinä kaikki, mutta nyt uima-altaat kutsuvat. Moikka, Tatu ja Patu hikkaisevat. Lapset hurraavat. Hieno satu, Heidi kehuu. Istukaahan alas. Kuka haluaa keksiä seuraavan? Onpa tämä outo kylpylä, Tatu ihmettelee. Muut asiakkaat vaikuttavat kyllä aika tyytyväisiltä. Satuhetken jälkeen on ulkoilun vuoro. Heidi auttaa poikia pukemaan kuravaa. Vihdoinkin alkaa tapahtua. Meille puetaan tällaiset kumiset erikoishousut ja tiiviit käsineet, Tatu ilahtuu. Nämä liittyvät Rapulla johonkin terveyshoitoon. Heidi vie Tatun ja Patun pihalle. Katso, Patu, tämän täytyy olla kuntosali, Tatu innostuu. Pojat ryntäävät kokeilemaan laitteita.